Tervehdys kaikki. Tää on uusi Profit or Loss -teema. Ja niin, sen ensimmäisessä osassa avata Pokemon Galar Power Minitin Obstacoon et Galarian Vising. Tällainen mini. Takas availle. Täällä on kaksi boosteria, yksi koini ja joku art cardi. Tässä on tää koini. Outo juttu. Hieno. Hieno koini. Tosi hieno. Boosteri, hyvä art cardi. Hieno on, joo. Raade Obstacoon tai tietoja. Näyttäisi. Täällä on aika tästä Sanan muunista. Ihan perus Sanan yksi, kaksi, kolme, neljä. Steel Energy, Herdier, Alola Persian, Dartrix, Jungos, Shellder, Zubat, Poplio, Stuffle, Torraketto, Reverse ja Parasetti Reisi. Sitten lähdetään avattaa toinen. Luomme sieltä Interface. Se saattaa olla Star Richard. Fighting Energy, Pupitar, Pokemon Breeders, Nuturin, Fletchinder, Golette, Skitty, Jigglypuff, Deino, Dunsparce, Roastover, Reverse Holo, Greendentti ja perusreiri. Tänään ei tullut mitään hyviä kortteja. Ja jäätiin vähän häviölle, mutta ei se mitään. Pistäkää kanava tilaukseen ja muistakaa tykätä videosta. Moikka!